uudet paikat on tietysti uusia paikkoja, että sillä tavalla kaikki siistejä ja hyvin mietittyjä kokonaisuuksia. Jos tässä arki-iltana tulee tämä eteen, että on hiljaista monessakin paikassa. Että yksi ainoa paikka oli ja sekin oli just sellainen paikka, että ei ole kovin uusi paikka. On vähän enemmän riehakkaampaa menoa sitten tarjolla siellä. Mutta kaiken kaikkiaan niin tietysti se mietittää myös varmasti, että miten tämä kilpailu tulee sitten vaikuttamaan tässä, että paikkoja tulee lisää, että miten tulevat pärjäämään sitten jatkossa aika samantyylisillä profiileilla kuin ovat nämä painot. Keskinäinen kisa on varmasti kovaa tässä keskusta-alueella varsinkin. Aika lailla samoilla linjoilla, että eikä sitä tosiaan mitä kaipaisi, niin paarien pitäisi ehkä yrittää profiloitua enemmän suuntaan tai toiseen, mitä se sitten ikinä onkin, ja riippumatta siitä, ollaanko jonkun ketjunolta tai ei. Mutta kyllä tämä on hyvä paikka, ei täältä tarvitse mihinkään hotelli vantaa siellä. Ja hauskaa on. Sitten hauskuus lähtee meistä itsestä. Miten tämä Lissun